Moikka taas! Tänään meillä on aiheena sosiaali- ja terveyspalvelut. Ja sehän onkin aika jännittävä juttu, koska moni teistäkin on varmaan kuullut siitä sote-uudistuksesta. Ja sehän tarkoittaa sitä, että kun sosiaali- ja terveysala on aikaisemmin ollut kuntien vastuulla, niin nytten sitä ollaan siirtämässä sitten maakuntien vastuulle suuremmiksi kokonaisuuksiksi. Mutta Helsingissä tulee olemaan semmoinen erillisratkaisu, ainakin näillä näkymin, jossa sitten nämä palvelut edelleenkin säilyy sillä tavalla Helsingillä, mutta esimerkiksi budjetti irrotetaan kokonaan siitä kaupungin budjetista omaksi kokonaisuudekseen. Ja se tosiaan tarkoittaa sitä, että kun sosiaali- ja terveysbudjetti on tällä hetkellä noin puolet kaupungin budjetista, niin tulee olemaan silleen aika suuri muutos siihen kaupungin budjetin suuruuteen. Mutta näillä näkymin pitäisi olla silleen, että ne päättäjät, jotka nyt valitaan, niin pääsee sitten jatkossakin kyllä päättämään niistä sosiaali- ja terveyspalveluista, mutta kukaan ei nyt vielä ihan varmaksi voi sitten tätä sanoa. Ja miten tämä nyt tällä hetkellä toimii, on, että kaupungilla on sosiaali- ja terveyslautakunta ja sen alla vielä jaosto. Ja tämän toimialan alta saa siis perhe- ja sosiaalipalveluita ja terveys- ja päihdepalveluita ja sitten vielä kaikki perussairaala- ja kuntoutus- ja hoivapalvelut. Ja mä pitäisin itse tosi tärkeänä, että me laitetaan lisää resursseja erityisesti sinne ennaltaehkäiseviin palveluihin. Ja nehän osittain on myös sitten noilla muilla toimialoilla, että esimerkiksi tämmöiset harrastaminen ja muut on vielä sitä enemmän ennaltaehkäisevää, ettei edes synny niitä sairauksia tai muuta. Mutta sitten täällä itse sosiaali- ja terveyden toimialalla olisi tosi tärkeää, ettei jumiuduta sinne byrokratiaan ja jouduta odottelemaan niitä palveluita, että ne sitten äityy ne ongelmat tosi pahoiksi. Mielenterveys on tästä tosi hyvä esimerkki ja ihailenkin Alviina Alametsän tekemiä aloitteita sen suhteen, minkä kautta on sitten Helsinkiin päästy perustamaan tämmöisiä mielenterveyskeskuksia, mihin voi sitten vaan kävellä sisään ilman mitään lähetteitä tai ajanvarauksia. Ja sieltä on sitten suoraan saanut apua just silloin, kun sitä on tarvinnut. Ja ensimmäiset tutkimukset on jo osoittanut, että moni sitten selviää ihan näillä muutamalla käynnillä ja sitten ne ongelmat ei lähde siitä pahenemaan, eikä sen jälkeen välttämättä kaikki edes tarvii ollenkaan hoitoa. Eli kun saadaan niitä resursseja sinne ennaltaehkäisyyn, niin sitten ne ongelmat ei koidu pahoiksi ja jouduta sitten siihen kierteeseen, missä joudutaan sitten ehkä vuosia saamaan hoitoa. Toki joissain tapauksissa sitä tarvitaan, mutta yritetään, ettei niin monella ihmisellä ne ehtisi ne ongelmat kertyy. Joten joo, etsitään tällaisia ratkaisuja näiden kaikkien asioiden kohdalla, esimerkiksi päihdepalveluissa, ja otetaan järjestöt vahvasti mukaan myös siihen suunnitteluun. Ja totta kai sitten huolehditaan myös työntekijöiden hyvinvoinnista ja jaksamisesta tämän kaiken keskellä. Että tämä on iso kokonaisuus ja on paljon juttuja, mitkä on vaikeasti ratkaistavia, mutta mä uskon, että me koko ajan pystytään kuitenkin parantamaan sitä palvelua. Ja tosi mielenkiintoista nyt sitten nähdä, että miten tämä sote-uudistus tulee vaikuttaa, mutta
siinä meidän päättäjien pitää sitten olla just hereillä ja varmistaa, että myös Helsingille se tuo niin kuin hyviä juttuja tähän palettiin. Jes, sen verran sosiaali- ja terveyden alasta tällä kertaa. Toivottavasti tuli sullekin jotain uusia ajatuksia ja saa taas laittaa kommentteja. Mä mielelläni opin myös itse lisää tässä samalla. Tsemppiä kaikille kevääseen, moikka!